Ja joku kriittinen väärin. Vammainen. Tai... Mä oon Minä. koko. Pahatinen Eikä on kuuluu. W7. Täällä olisi iso choppa, mutta kun ei meillä Ootte sitten lootreja. hakemaan mut koko. Neljä. W7 mä. Joo, mä näin sen. No niin. Ei jes, tosta vaan. Tai ihan se toisella puolella. Just jotain. Tää on rasismia. Mä sanon, No niin. tää on rasismia. Mä oon musta. Jusu, nyt on Povia-emmi kunnossa. Nyt on Povi emme kunnossa. Niin, ja mutkin puolella. No niin, nyt se tulee. Neekeri. Noniin, no! Mitä? Joo, no oli ihan pelipiit. Klipille vittu. Ei vittu. Vittu jos se lähti kun on matkalla vittu.